Noimi. Hei, Veera muuten lähetti mulle viestiä jotain, että... Ei. Tuu. Mä soitan sille paljon. Joo, Venä. Hei kaikki ihmiset siellä, jotka kuuntelette tätä paskaa. Meillä oli eilen lanit. Niin Jami tarttee mua. Joo. Hei, ei nyt puhuta häröjä siellä. Mulla on kyrvä. Niin, meillä oli eilen lanit ja ei nukuttu yhtään. Ainakaan mä en nukkunut. Ja mä oon ihan kuollut. Ja se kiinnosti kaikkia maailman ihmisiä ihan vitusti. Mä en tiedä mitä mä tässä tällä teen. Tää on todella turhaa, mutta tää on tosi hauskaa, niin mä teen tän siksi. Mitä siis Veera lähetti? Että... En mä muista. Kato! Mitä sä haluat, jos mä voin soittaa sille vai? Ilmeisesti soita sille nyt. Joo. Siis mehän räjäytettiin koko Sumottokan kämppä maan tasalle. Ottakaa mitä? Me puhutaan mä äänitän YouTubeen. Tyhmä. Räjäytitte mitä? Sun kotis. Niin muuten, et sä te ette räjäyttänyt, mä räjäytin. No joo. Siinä on ja. Mä koitan laittaa. Pikkumies pelaa tossa jotain. Tosiaan peli jossa on melkein avastamia Nila naisia. turpakin. Sori. Niin? Et, koska sä tuut sieltä? Mä en oikeesti. Samuel, mikä ton pelin nimi on? Se mikä? Onks sulla yhtään? Se mikä? Saints Row. Ostaks Miten se kirjoitetaan? Ostaks mä äiti sulle tänään aamulla? Oh my god! Tää kuvaa! Tuu. No ei nyt enää. Mä oon sut tupakkia. Vittu. Mä Magee. laskee. Joo. Tosi tärkeää. Me valvottiin. Mä sain niinku ehkä sekunnin sillä että se näytti kuvaa, mutta mä en tiedä tallentuuko se tohon. Koko ajan tää valittaa jotain tää vitun Windows. Vitun USB-laite. Ei tässä oo mitään USB-laitetta. Paitsi tää laturi, mut se ei oo USB. Vidu. Mage. Tidit, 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 tidit. Ärsyttävää. Kyllä. Mut ok. Lähde sit viestiä kun oot tuutasin. Tai voiko sä olla tänään? Siellä se mimosa vaan kerjää tupakkia. Eikö mulla äänen murros näin kestä? Tosi tärkeä tääkin video. Tai siis äänitys. Joo, ihan sama. Heippa.